Olympiavoittaja, nelinkertainen maailmanmestari Mika Myllylä, tervetuloa. Kiitos, kiitos oikein paljon. Tähän ihan alkuun on kysyttävä, että mitenkäs sä nyt tällä hetkellä voit? No kyllä mä voin ihan hyvin, että niin kuin näkyy, tai en tiedä mitä mieltä sinä oot, mutta omasta mielestäni voin kyllä ihan hyvin. Näytät hyvältä, mutta sitten kun lehtiä lukee, niin se on annettu vähän toisella. No joo, sen voi olla, että semmoisen kuvan on saanut. Mä en tosiaan luo lehtiä, mä luon vaan akuankka ja senkin vessassa. Millaista härdelliä on ollut nyt tässä taas 2 viikon aikana? No kyllähän siinä on ollut vähän semmoista, sanotaanko, vanhan kanssa hirttäjäismeininkiä, että se on ollut suurta sirkusta ja huvia iän päivää ihmisille ja tässä on ollut vähän semmoista fiilinkiä ja vähän tuntuu niin kuin, onko keisarin peukalo ylhäällä vai onko se alhaalla, että tapetaanko vai eikö tapeta? Mä oon huomannut yhden jutun, että meidän pelaajat on varmaan viime, kun me hävittiin se ottelu, ne on kyllä varmaan ryypännyt kanssa varmaan viikon tuossa. Ei ehkä ihan viikkoa, mutta tuntuvasti. Ja niistä ei ole kirjoitettu mitään, mutta sä oot näköjään ainoa Suomessa, kun ryyppää, jos kirjoitetaan. Mäkin oon ryypännyt monta kertaa. Joo, niin ja varmaan monta 100 000 muutakin ihmistä. Niin. Niin se, en mä tiedä sitten, mistä se johtuu, että niin onko se sitten mun persoona vai mikä se on, mutta tai onko se sitten tilanne, että osaanko mä vaan möhöliä kaikki asiat niin hyvin, että sekin voi olla totta, mutta niin. Onko sulla hallinnassa se homma? No, tähän asti on se ollut sillä tavalla mulla sopimus pullon kanssa, että joko minä päätän, milloin pullon korkki on kiinni ja milloin se on auki, ja eikö se silloin ole hallinnassa. Liittyykö sulla siihen jonkinlaisia murheita tai huolia, joita sitten kenties nyt olet viime aikoina upottanut? No en mä nyt osaa sitä sanoa tarkalleen, että onko siinä mitään murheita ja huolia, että tietysti sillä tavalla, että jos nyt itse sitä omaa uraa ajattelee, niin ehkä olisi halunnut se lopettaa toisella tavalla, mutta en mä sillä tavalla elämään katso taaksepäin, että kaikki mitä on tapahtunut on kuitenkin kasvattanut ja myös tämä on kasvattanut ja tulee kasvattamaan, että kyllä mut sillä tavalla on niin kitkerässä liemessä jo kakarina keitetty, että ei mua tällä tavalla hirtetä kuitenkaan. Pitäisikö tämä nyt kuitenkin he vielä kerran kysyä ja tehdä selväksi, että sä et siis ole missään vaiheessa hakenut apua juomiseen? En missään vaiheessa. Otetaanko urheilijat sun mielestä heitteille jossain määrin sen jälkeen, kun ura loppuu, on se tapa sitten mikä tahansa? No jollakin lailla tietysti jätetään heitteille, että ei tavallaan niin kuin urheiluliittojen puolelta, saatika sitten opetusministeriön puolelta, niin ei sillä tavalla niin kuin pidetä huolta siitä, että mitä niiden jatkoon kuuluu ja mitä niiden elämälle voisi mahdollisesti kehittää, että se siirtymän vaihe siitä huippu-urheiluelämästä siihen tavalliseen elämään, niin se jää täysin niin kuin monesti urheilijan omalle kontolle. Minä täällä olen niin kuin sälipisteitä keräämässä itseni ajatellen, mutta hyvin monesti on nähty se ja me kaikki tiedetään, kuinka sitten monesti saattaa käydäkin huonosti. Mutta sehän onkin niin, että silloin kun urheilija on siinä voittamassa ja tekee kaikki nämä asiat, voittaa kultaa ja maailmanmestaruuksia ja muuta, niin se keskittyy siihen hommaansa kokonaan. Silloin pitäisi olla joku instanssi, joka auttaa sitä pääsemään yli sen. Niin kyllähän tässä hyvänä esimerkkinä käy tietysti ja oikein varmaan parhaana esimerkkinä nyt tämä 5 vuoden takainen Lahti-episodi. Siinähän kuitenkin, jos silloin joskus, niin olisi niin kuin urheilijat tarvinnut apua. Ja sitä ei niin kuin tavallaan ollut mistään niin kuin tämmöisestä virallisesta instanssista ollut niin kuin mitään puhetta. Eikä semmoista apua ollut tarjolla, vaikka toki henkilökohtaisella tasolla varmasti jokaiselle oli niin kuin tarjolla jotakin helpotusta, mutta ei niin kuin yleisesti välitetä siitä. Ja mieluummin pannaan syrjiä, että nuo on likaamassa ihan mainettuja sillä sipulla. Osasitko sä itse pyytää apua silloin 5 vuotta sitten? Ei, mä en ole oikein semmoinen. Mä oon ollut aina semmoinen ihminen, että mä haluan itse sieltä suolta nousta. Toi oli tyypillinen naisten kisi. Joo. Hänelit sä apua. Joo, että miehet ei hänellä apua perin. No kyllä pitää mennä tosi alas. Se on kuule suurinta rohkeutta, anna se vastata, pyytää apua. Anna se vastata. No en mä sillä tavalla apua, että kyllä mä nyt kädet ristiin ja pyysin yläkerralta apua. Musta se on tärkeä apu, jos mä siltä sitä saan sitä omaa henkistä rauhaa ja jos joku ihminen pystyy parempaa apua tulla tarjoon, niin tervetuloa. Mikä sun tilanne on tällä hetkellä, sun työtilanne ja tämmöinen? No mulla ei silmä, hoidan niin kuin omaa firmaa ja pyritän tämmöistä, voi sanoa, että ehkä nyt harrasten mielessä sitä kuitenkin, että
Että tota, niin teen erilaisia puhujakeikkoja ja urheiluvaatteita valmistan ja tuota, niin, niin, tämän tyyppisiä. Että se nyt on semmoista pientä harrastetta, mutta että ei varsinaista semmoista niin kuin työtä ole. Että koti-isänä ja se on musta arvokasta työtä. Onko sulla semmoinen olo, että sä oot päässyt takaisin kiinni elämään ja sulla on selkeä suunta ja päämäärä? No kyllä mulla on, että vaikka tässä yritetään hirttosilimukkaa laittaa ympäri, niin kyllä mulla silti on, että tässä ollaan, niin kuin, ollaan tuota, niin hyvään suuntaan menossa ja ajatuksia ja ideoita on paljon itsellä mielessä, mutta se aika sen näyttää, että mitä toteutuu. Että tietysti, niin kuin esimerkiksi. No joo, jääkö nyt vielä sanomatta, mutta tuota, niin kuitenkin että se nyt on selvä, että moni ovi tavallaan jossakin vaiheessa sulkeutuu, että pitää niin kuin yrittää suuntautua aika lailla uusille urille, että urheiluasiat on vähän niin kuin varmaan semmoisia, että mihinkään ei ole asia. Mä puhun sun vaimon kanssa puhelimessa aika pitkään ja teidän vaikuttaa, että teillä on tosi hyvä suhde täällä. On, se niin kuin tuossa, mitä nyt on ihmisten välityksellä kuullut, mitä lehdet kirjoittelee, että meillä on aviokriisiäkään, niin se käy pidä paikkaansa, että siellä on, tuota, meillä on kotona meillä erittäin hyvä olla. Ja, lujittaako tämä? Lujittaa tietenkin. Tämä lujittaa entisestä, että entistä tiiviimmin ollaan yhdessä joka paikassa. Mites lapset on suhtautunut tähän? Onko niillä hajuu tästä no, asiasta? No en mä sillä tavalla tiedä, että voi olla, että vanahin lapsi ehkä on jotakin ymmärtää jo asioista ja tuota, niin on hänen kanssaan keskusteltukin, että mutta tuntuu olevan hyvin paljon saman luonto niin kuin minä, että ei sillä ole väliä mitä muut puhuu. Kumpi on ollut vaikeampi kestää, se muiden arvostelu vai se oma pettymys itseensä? Kyllä se oma pettymys itseensä on ollut tuota kaikista vaikea. Että mä oon semmoinen ihminen, että mä en toki perheelle elän ja lapsilleni elän ja tuota omaisilleni ja sillä tavalla. Ja tykkään ehdottomasti, että mulla on hyvät ihmissuhteet kaikkien ihmisten kanssa. Ja tuota näin mutta ennen kaikkea se, niin kuin se itsellensä anteeksi antaminen, se on kaikista vaikeinta. Toisille pystyy antaa anteeksi ja tuota, sillä loppujen lopuksi ei ole merkitystä, että antaako muut mulle anteeksi. Mistä sä haluaisit antaa itsellesi anteeksi? No tavallaan jotakin toilailua tai jotakin tämmöisiä, että tavallaan kun on herkkä luonne ja tällä tavalla, niin kyllä se lahti sillä tavalla oli niin kuin kova pala, että tavallaan sen anteeksi antaminen siinä oli oma työnsä ja prosessissa. Mutta ootko sä nyt antanut? Kyllä mä oon sen antanut anteeksi ja mä oon pystynyt sen asian käsittelemään. Jos miettii, sanotaan viimeistä 10 vuotta, niin onko jotain, mitä sä olisit tehnyt toisin? On. On montakin asiaa, mitä tekisi toisin. Että mä en usko siihen sanotaan, että päivääkään en vaihtaisi pois. Toki niitä elämänpäiviä ei vaihtaisi pois, mutta monia asioita tekisi toisella tavalla. Että tämähän on tämä ihmisen elämä, se on sitä valintoja joka päivä, mitä me tehdään. Meille annetaan suuntia, menkö itään vaan länteen. Ja tuota, niin joskus tulee valittua väärä ilmansuunta, väärä teko tai tällä tavalla, niin, mutta se mun mielestä kuuluu tähän elämään, että vastoinkäymiset ja virheet opettaa. Kyllä me onnistumisen hetkellä niin me ei ymmärretä sitä, että miksi onnistuttiin ja me ei opita niistä paljon mitään, mutta silloin kun meille tapahtuu kolauksia ja meille pannaan hirttosolla mukaan ympärille, niin siitä me opitaan jotakin. Miltä tämä suomalainen maastohiihdon maisema tällä hetkellä sun mielestä näyttää? No siinä on tietysti, se näyttää toisaalta hyvältä, toisaalta myös sitten vähän huono. Mistä me saadaan uusi päävalmentaja? Ulkomailta vai? Me saadaan uusi päävalmentaja. Tuo edellinen ainakaan saanut mitään. Siis tuota, nythän ollaan siinä tilanteessa, että valmennusjohtajan pitäisi uusia ihan radikaalisti. Ja tuota, niin sitä pitäisi lähteä kahtelemaan ulkomailta. Ja mä itse olen henkilökohtaisesti sitä mieltä, että yksi parhaita vaihtoehtoja, mitä meille nyt olisi tarjolla, on tuota, niin Viron päävalmentaja on ollut 15 vuotta Matti Alaveri, ja hänen tuloksia ei tarvi paperille näyttää, ne tietää kaikki. Siellä on olympiakultaa, MM-kultaa, mitalleja, pidivin pimein. Ja hän olisi varmaan valmis tulemaan, valmentamaan suomalaista maastohiihtoa uuteen nousuun. Ja tuota, niin musta on silikkaa tyhmyyttä, jos ei tämmöisiä miehiä lähdetä kysymään kädessä. Sulla oli joku, joku juttu. Niin, mulla oli semmoinen ajatus tuossa, kun tässä nyt on viime aikoina ollut tästä erilaisia kaapista ulostuloilmiöitä, niin tuota, Sillanpää tuli ulos kaapista ja Halme tuli ulos lääkekaapista, niin Mika Myllylä tuli ulos baarikaapista. Hyvä, kiitos.